Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa, niin kuin muistamme tästä Ukrainan sodasta, niin aina on tullut kovat perustelut, että ei voi toimittaa ja sitä toimittamisperusteita on tullut Yhdysvalloista ja Saksasta. Ihan vaikuttaa siltä, että se on hyvin harkittua ja Suomessa se menee suurimman osaan kansasta tai hyvin harva on näihin asioihin niin perehtynyt. Meidän kyllä korkeimmat upseerit varmasti tietää tämän todellisuuden, mutta heidän tehtävänsä ei ottaa poliittisia kannanottoja. Siis meille sanotaan, että Leopard-panssarivaunuja ei ole, ne on sellaiset ja sellaiset esteet, ja kuitenkin esteet on voitettu, kun on haluttu. F-16-hävittäjiä ei voida, ja sitten näitä Abrams-panssarivaunujen kaiken maailman, siis näin uskoo nämä ihmiset, ihan tämmöiset, joiden pitäisi olla jollain lailla tutkijoita tai tämmöisiä, esimerkiksi vihervasemmistolaiset, kulttuurimarksilaiset, uskoo kaikki nämä sanut, mitä heille kerrotaan. Siis heillä on se, että he uskoo siihen, mihin haluaa uskoa, eli niihin heidän lähteisiinsä, jotka ei ole mitenkään luotettavia. Amerikkalaiset generaalit on puhuneet koko ajan, että Amerikassa olisi koko ajan ollut aseita, jolla tämä sodan kulku olisi voitu kääntää Ukraina hyväksi. Ei se ole mikään ongelma. Se on kysymys vain poliittisista päätöksistä. Nyt sitten tämä generaali EVP, joka oli NATO-joukkojen komentaja, amerikkalainen generaali Hodges, niin hänen nyt lausuntojaan sitten yllätys päästetään pikkuhiljaa lävitse sillä tavalla, että niissä ei mitenkään, eikä hän tietysti haluakaan varsinaisesti tuoda Amerikan hallintoa tai Saksan hallintoa voimakkaasti esille, vaan hän tuo esille vaan, että Amerikasta löytyisi koko ajan sellaisia ohjus, totta kai, siis Amerikkahan on sotilaallisesti, pitäisi olla ykkösvaltio maailmassa. Kyllä sieltä löytyy aseita ja ukrainalaiset pystyvät niitä käyttämään ja ihan koko homma, jos haluttaisiin, niin että Venäjä ei olisi turvassa missään oikeastaan ja pystyttäisiin tuhoamaan eri kohteita ja pitkän kattaman aseita ja tehokkaita. Eihän se voi olla mahdollista, että Amerikalla ei olisi mitään kalustoa. Se on tarkoituksellisesti valinta, niin vihjaa, että siis kysymys on poliittisesta tahdosta. Ei haluta, että Ukraina voittaisi tai pärjäisi paremmin. Tämä on aika tärkeä, koska nyt me laskemme Yhdysvaltojen ja Naton varaa täällä Suomessakin. Ja sama ongelma meitäkin kohtaisi, jos pelätään sitä, että ei haluta eskaloida tai ärsyttää Venäjää tai näin poispäin. Nyt sitten on puhuttu tästä Taurus-ohjuksesta, niitä on 600 Saksalla, 150 on aktivoitavissa noin vaan nopeasti. Ja ne on siis tällaisia, ne olisi tämän Hodgesin mukaan sellainen ratkaiseva muutos, koska siis Venäjän kruunun jalokivi Putinille on tämä Krimin ja tietysti sinne johtava silta. Ja nyt Ukraina on voinut tehdä iskuja, joilla on sitten joksikin aikaa haittaa ja sitten se taas se silta saadaan se liikenne pelaamaan. Nyt jos Saksa antaisi näitä Tauruksia, ajatelkaa nyt, Saksalla on varaa valmistaa näitä Tauruksia todella paljon, jos se haluaisi. Se on nimenomaan Saksan liittokansleri, joka tämä sosiaalidemokraattisen puolue, niin hehän pelaa jotenkin Venäjän kanssa. Ja Amerikan johto siis sillä tavalla, että Saksa haluaa halpaa energiaa, se on huiputtanut oikeastaan kaikkia niin kuin, siitä sillä lailla, että ei saksalaisetkaan tiedä, että se on kaasua hommannut Venäjältä, että Venäjä osti valtavan määrän vanhoja tällaisia kuljetusaluksia ja niissä sitten salaisesti vieni muun muassa Saksaa valtava määrä
tuota kaasua. Ja sitten, että Kiinahan omistaa jo melkoisia satama-alueita ja kuljetusjutut on Kiinan käsissä. Heillä on valtava kuljetuslaivojen armada ja siellä on ammattisotilaita mukana näissä. Eli Kiina voi käyttää niitä mahdolliseen maailman valloitukseenkin iskujoukkoina. Ja no joo, se on ihan oma juttu sinänsä. Mutta nyt tämä Taurus ohjus on poikkeuksellinen. Nyt kaikkia teknisiä esteitä, tämä Hotse sanoi, että ei se ole totta. Että kyllä ne aika nopeasti saataisiin niin ukrainalaisiin kalustoihin, ainakin jos F-16 hävittäjä ja muuta. Joka tapauksessa ei olisi ongelma. No nyt tämä ohjus on, se voidaan siis ampua lentokoneesta ihan sieltä, mistä päin Ukrainaa tahansa, siis sieltä ihan turvallisen matkan päästä, ja sen kantama on 500 kilometriä tarkkakan, siis se on 500 kilometrin päähän hyvin tarkka, tämä ohjus. Ja se pystyy läpäisemään betonia, mitä tahansa tällaista kovaakin kohdetta. Eli toisin sanoen, jos näitä Tauruksia annettaisiin Ukrainalle vaikka nyt se 150, niin Venäjä olisi todella liemessä. Niitä ei taisi kovin montaa niitä Taurus, ja nimittäin sen etu on myöskin se, että sitä ei tutkassa juurikaan pysty näkemään, ja se on kaikkia elektronista häirintää, se pystyy niin kuin sitä varten suojattu. Sen takia Venäjä, kun tietää tämän Taurus-homman, se on ilmeisesti uhkaillut Saksaa ja tietysti varmaan Yhdysvaltojakin, eli se on hommannut nyt Pohjois-Koreasta valtavan määrän ohjuksia, joilla on pitkä kantama, joilla se voi terrorisoida koko Ukrainan aluetta. Mutta nyt jos nämä Taurus-ohjuksia Ukraina saisi, siellä on siis Saksassa koko konservatiivi oppositio on ajat sitten jo sanonut, että ne Taurukset pitää antaa, ja nyt siellä tässä nykyisessä vihervasemmistohallituksessa, niin sielläkin on paljon äänenpainoja, että ne Tauruksia pitäisi antaa, mutta tämä liittokansleri, niin kuin siellä SDP:ssä on pitkä historia Venäjän kanssa pulvaamisesta, niin näyttää, hän on sanonut, että ei missään tapauksessa tulla antamaan ja keksii kaikenlaisia tekosyitä. Mutta tämä kenraali Hotse sanoi, että se olisi tämän koko sodan käänne. Siis silloin Putin joutuisi kokonaan arvioimaan koko tilannetta uudesta näkökulmasta. Ensinnäkin nämä Taurukset, niiden pysäyttäminen ilmatorjunnalla, mitä Venäjällä on, on lähes mahdotonta. Niin jos niitä useampia ammutaan, niin läpi menee ainakin useita, ja ne ampumalla niitä kahdessa vaikka ryppäässä ensin toinen ja sitten perään toinen, ne pystyy rikkomaan tämän sillan, ne raskaimmat betonirakenteet. Eli toisin sanoen se silta pystytään tuhoamaan niin, että siinä menee jopa vuosia sen uudelleen rakentamiseen, joka tapauksessa on valtavan kallis ja hidas prosessi. Ja silloin, jos se silta on kokonaan pois käytöstä, se junayhteys siinä ja sitten autoyhteys, niin Venäjä joutuu sitten tämän Krimin huollossa epävarman laivaston ja maayhteyden varaan. Eli toisin sanoen se Krimi on hyvin kriittisessä tilassa. Ja lisäksi, jos ajatellaan, että tämä Tauruksen kantama on se 500 kilometriä ja se on täysin tarkka, se pystyy tunkeutumaan hyvin syvälle, niin silloinhan Venäjän komentokeskukset, huoltokeskus, mikään ei ole turvassa. Eli periaatteessa, vaikka sotilaallisesti Ukrainan on vaikea saada nyt mitään sellaisia vahvistuksia, että se sotilasta vastaan tai panssarivaunua vastaan nyt noin vaan pystyisi parantamaan niin, että se pärjäisi venäläisille niin, että se voisi saada nämä alueet takaisin, mitä se on menettänyt. Mutta tällä Tauruksella ja vastaavalla amerikkalaisilla järjestelmillä pystytään tekemään Venäjän olo niin turvattomaksi, että silloin Putinin kannattaa lähteä neuvottelemaan rauhasta. Ja tietysti siis yhä enemmän on puhuttu siitä,
mistä Suomessa ei oikeastaan puhuttu, mutta nyt aletaan jonkun verran kuiskimaan siitä, että se Minskin sopimus siis, että siis ihan oikeasti, no se ei tarvitse nyt olla tämä taistolainen äärikommunisti Helsingin yliopiston professori, vaan muuallakin on puhuttu siitä, että se olisi sillä tavalla ollut, että ja sen takia tämä Zelenskikin tuli yllätetyksi, koska Zelenski ja Ukraina olisi ollut valmis neuvottelemaan Venäjän kanssa niin, että siinä olisi tullut tiettyjä alueluovutuksia ja näin poispäin, että ainakin teoreettisesti tämä Venäjän hyökkäys olisi voitu estää. Mutta ainakin Biden siis ei kyennyt neuvottelemaan yhtään mistään, ja että Boris, tämä Johnson, siis tämä Englannin pääministeri olisi käynyt sanomassa ja oli puhuttu siitä, että Naton taholta, että Zelenski ei saa antaa periksi, vaan että pidetään kiinni siitä, ettei anneta Putinille mitään neuvottelumyönnytyksiä ja näin poispäin. Että se on kyllä, oli se sitten sanotaanko tekosyy tai oikea syy, niin joka tapauksessa sellainenkin prosessi on otettava huomioon, että siis tilanne oli se, että Ukrainalta estettiin myöskin mahdollisuus jonkinlaiseen pitemmälle meneviin neuvotteluihin, niin että se tilanne kärjistyy. Sehän ei anna oikeutta Venäjälle lähteä hyökkäämään ja Putinille tosiaan Valko-Venäjän kautta toisen maan pääkaupunkiin. Eihän siinä, ei sitä voi perustella yhtään millään. Ja että Venäjä koko ajan puhuu, että sen lopullinen päämäärä pitää toteutua ja sen päämääränä on hallituksen vaihtaminen siellä Ukrainassa tai hallinnon vaihtaminen niin poispäin. Mutta siis se, mitä mä teille silloin 2 vuotta sitten reilusti sanoin, että onhan se kyllä kauhea lopputulos. Jos alun perin Putinin vaatimus oli, että Ukraina ei saa mennä NATOon, tulla NATOn jäseneksi ja että nämä Itä-Ukrainan alueet pitää olla tavallaan autonomisia, itsenäisiä, jotain sellaista, ja kuitenkin Venäjän vaikutuspiirissä ja Krimi täytyy pysyä Venäjällä ja näin tällaiset. Niin jos nyt sitten on tapettu melkein 400 000 venäläistä kuollut ja haavoittunut, ja ehkä ukrainalaisia lähelle samaa, joka tapauksessa iso määrä, ja kauhea määrä siviilejä. Hirveä määrä ihmisiä on kuollut, haavoittunut, niin jos lopputulos sitten onkin ihan se sama, eli päädetään johonkin tämmöiseen Minskin sopimukseen tai johonkin tällaiseen vastaavaan, Niin eihän, kyllähän tämä hulluta kuulostaa koko tuo. Mutta että siis tilanne nyt on kuitenkin se, että jos nyt olisi halua, niin lännessä on sellaisia aseita oikeasti, jotka on näitä pohjoiskorealaisiakin kehittyneempiä tai venäläisillä on jotenkin kehittyneitä, mutta lännessä on myöskin kehittyneempiä aseita, jotka todella uhkaa Venäjän turvallisuutta ja sen kykyä käydä sitä sotaa. Nimenomaan näihin keskuksiin, nythän on puhuttu, että Venäjän sotavoimien komentaja olisi tuossa Krimille tehdyssä iskussa saanut surmansa. No, sitä ei ole vielä mitenkään todistettu, mutta sitä on vihjailtu sinne sun tänne. Mutta ajatelkaa tosiaan, jos Ukrainalla olisi näitä tauruksia käytettävissä, sanotaankin isompikin määrä, tai amerikkalaisia vastaavia. Amerikalla on vaikka minkälaista kalustoa. Tämä on ihan naurettavaa. Siis jos Yhdysvallat haluaa, Biden voi ihan antaa sen käsky. Siellä ei kukaan vastusta sitä, että näitä kehittyneempiä ohjuksia otetaan käyttöön niin kuin joksikin aikaa. Niin silloin Venäjän komentopaikat, koko järjestelmä on täydellisesti vaarassa. Eikä se nyt Venäjä sen takia 3. maailmansotaa varmaan aloita. Jos se aikoo Putin sen aloittaa, niin se sitten aloittaa. Ihan riippumatta
tuleeko minkälaista kalustoa. Ja toisaalta siis Putinin on vaikea sille lähipiirilleen tai Venäjän kansalle selittää, että hän uhraa kansan pysyäkseen itse vallassa. Ei nämä Putininkaan lähipiiri halua kuolla. Kyllä nyt tajuaa, että jos se kolmannen maailmansodan aloittaa, niin kyllä siinä huonosti Venäjälle käy. Kyllä Yhdysvalloilla on sen verran kapasiteettia ja vaikka se paine nyt olisi kuinka surkea johtaja, niin kyllä siellä näitä kenraaleja on. Ja siellä on kuitenkin vielä näitä republikaanikin kenraaleja, vaikka siis ehkä Suomessa ei ole ymmärretty, että siis tämä koko on poliittista, tämä sotilasomma. Eli Biden on nimittänyt koko ajan niin sellaisia, jotka on osa, ei välttämättä ole kauhean edes päteviä, mutta jotka ovat sopivia. Eli epädemokraattisen puolueen kannattajia myöskin armeijassa johtoon. Ja mikä on järkyttävin, jota Suomessa ei varmaan kerrottu, kansalliskaarti, joka on siis se tärkeä osa Yhdysvaltain sisäistä turvallisuutta, niin sieltä on karsittu republikaani kannattajia pois. Heidät on karsittu koko ajan pois. Siellä on ollut iso FBI:kin on ollut siinä mukana. En pyritty niin sanotusti oikeistolaisia kansalliskaartista. Silloin on perusteltu, ettei ne lähde vallankaappaukseen. Tämä on jotakin ihan naurettavaa, koko homma. Eli toisin sanoen, jos esimerkiksi Trump olisi jotain kapinaa halunnut lietsoa, niin hän ei olisi tarvinnut mitään jollekin puolituristeille höpistä jotain ja että ne lähtee noinkin Kapitolille valtaan, vaan sitä edelleenkin on selkeästi jotain vikaa siinä, että ne yleensä sinne läpi pääsi aseistautumattomat ihmiset. Ja siitä nyt on käsitelty jo moneen kertaan, että siinä on ollut sieltä näistä turvallisuusmiehistä, turvallisuuspäällikkökin kertoi siitä, että mitenkä se oli jotenkin niin kuin järjestetty koko homma. Eli sillä pyrittiin saamaan ansaan tämä republikaanit, koska sillä ajateltiin, että saadaan Trumpi pois, että hän ei voi enää pyrkiä presidentiksi ja yleensäkin sillä oli tarkoitus haavoittaa republikaaneja. Ja kuitenkaan tosiaan ei siellä mitään vallankaappausta tämä aseistautumattomat ihmiset, puolituristit olisi mitään saanut aikaan. Jos Trump olisi halunnut vallankaappauksen, hän olisi voinut julistaa sotatilan, hänellähän olisi ollut kenraaleja, siinä vaiheessa olisi ollut kansalliskaartiakin jonkun verran. Tosin kansalliskaartia presidentti ei voi sillä lailla hallita, ne on paikallisia. Mutta kuitenkin, niin kyllähän Trump olisi vallankaappauksen pystynyt saamaan aikaa, jos hän olisi halunnut. Ja eihän semmoisia, miksi hän sitä pyrkii, kun hän nyt pyrkii presidentiksi uudestaan, niin totta kai se on parempi hänen, sehän on oikeastaan vaan parempi, sillä nyt kun hän antaa paineni niin hölmöllä 4 vuotta, niin kuin hän sanoi, mitkä kaikki ne ongelmat siitä Bidenin hallinnosta tulee, ja ne kaikki on toteutunut. Sen takia Trump on myöskin erittäin suosittu. Niin nyt hänen kannattaa pyrkiä ihan normaalilla tavalla presidentiksi, niin sitten hän voi toteuttaa näitä asioita. Mutta joka tapauksessa niin tämä kulissien takainen juttu, niin se on paljon rumempaa kuin mitä Suomessakaan yleensä väki ymmärtää. Vielä kerran. Yhdysvalloilla ja myöskin nyt Saksalla on näitä Taurus-ohjuksia, Yhdysvalloilla vastaavia, vieläkin parempia ohjuksia. Yhdysvallat on sotilaallinen suumarta, siellä on jopa laseraseita, siellä on vaikka mitä. Jos Yhdysvallat haluaa aseistaa Ukrainan niin, että se pärjää Venäjää vastaan, niin se pärjää. Ja niitä saadaan koulutettua, näitä ukrainalaisia, ne on hyvin oppivaisia, niin kyllä se homma saadaan kuntoon. Kysymys on siitä, että halutaanko niin tehdä. Tämä on Obaman aikana linjaama ja varapresidenttinä Bidenin hyväksymä linja, että tämä Ukraina ei ole kuulutumaan strategisesti ole tärkeä, jos strateginen liittolainen Yhdysvalloille. Eli se käytännössä tarkoittaa, että se kuuluu Venäjän esimerkiksi etupiiriin. Et sen takia Ukrainan takia ei vaarannetaan Amerikan intressejä koko maailmassa ja muutenkaan. Ja sen mukaistahan se toiminta on. Ja Suomessa
on, tähän mennessä ei ole kerrottu, että siellä amerikkalaiset asiantuntijat, kenraalit on koko ajan sanonut, että Amerikalla on kalusto ja ukrainalaiset saadaan koulutettua niin, että ne pärjää venäläisiä vastaan. Totta kai se pitää niin olla. Eli tämä on semmoinen suuri sumutus ja hämäys koko homma. Mutta se, mikä tässä on kaikkein suurin hämäytys, onko tämä koko sota alun perin ollut täysin turha? Olisiko jonkinlaiset vakuudet antamalla Putinille saatu Putin pysäytettyä silloin ja päästytty, ja koko tämä maailman tilanne olisi ollut vähän rauhallisempi. Sitä nyt on tietysti vaikea nyt sitten ennustaa, miten se olisi ollut mahdollista tai ei, mutta siitä pitäisi ottaa oppia. Eli kannattaako tapatuttaa satoja tuhansia, liki miljoona ihmistä, vaan sen takia, ettei mitään saavuteta. Päädytään samaan tilanteeseen kuin sitten olisi alun perin jo ollut tarjolla. Silloin Putinhan olisi ollut valmis luopumaan niin, että Venäjä ei ottanut näitä alueita, niin kuin se on nyt ottanut ne osaksi, niin Venäjä olisi silloin antanut ihan niiden äänestää. Tietysti varmasti olisi vaikuttanut siihen, että kuinka sitten, mutta olisi vaatinut vaan lähinnä autonomiaa jonkun verran näille alueille ja jotain sellaista. Mutta se on nyt taakse jäänyttä elämää, mutta se vaan, että tämä kulissien takainen peli, niin se on niin paljon raaempaa. Ja totta kai siis esimerkiksi Suomen saaminen NATOon on ollut Yhdysvaltain intressissä ja se ihan intresseissä. Ja se on isoin operaatio Suomessa, mitä CIA on toteuttanut. Ja se on onnistunein operaatio, että Suomi on liittynyt NATOon, koska sillä on suuri merkitys NATOn kannalta, koska silloin NATOlla on käytettävissä tällainen alue, niin kuin Suomessakin on nyt näitä Yhdysvaltain tukikohtia, jossa siis ei pysyvästi, mutta tilapäisesti voidaan pitää kalustoa sekä joukkoja ja harjoituksia, niin kyllähän se on etu. Mutta se on selvää, että jos republikaani presidentti tulee, niin hänellä ei ole samanlaisia maailmanvalloitusideoita eikä minkäänlaista intressiä olla vastakkain koko ajan Venäjän kanssa. Yhdysvaltain intressi on tehdä diilejä ja saada Kiinan kanssa estettyä, että Kiina ei miehitä esimerkiksi Taiwania. Eli kyllä tässä niin kun on aivan niin kuin väärät painopisteet nyt tällä hetkellä. Siis Yhdysvaltain uhka ei ole Venäjä. Ei Venäjä ole miehittämässä Yhdysvaltoja, eikä sillä mitään taloudellista merkitystä. Yhdysvaltain kauppa Venäjän kanssa aivan olematonta. Mutta Kiina on miehittämässä taloudellisesti joka tavalla Yhdysvaltoja, ja tämä epädemokraattinen puolue, entinen demokraattinen, niin ihan niin kuin Robert F. Kennedy Jr., jonka isä ja setä olivat näitä kuuluisia Kennedyjä, niin hän sanoi, että siis tämä on tämä Kiina tavallaan ostanut tämän epädemokraattisen, entisen demokraattisen puolueen. Ja Kiina antaa näiden ääriliberaalien, äärikulttuurimarksilaisten ideoiden levitä, koska ne hajottaa Amerikkaa ja tekee se heikoksi. Venäjällä on ihan sama tarkoitus. Mitä heikompi Eurooppa on ja Yhdysvallat, sen enemmän Venäjä voi ajatella tulevaisuudessa saavansa valtaa ja asemaa. Tämmöinen tämä kova poliittinen peli on. Ja meidän kaikkien kannattaa olla silmät avoinna eikä vaan sokeasti uskoa sitä, mitä meille näytetään. Keisarin uudet vaatteet. Ajatelkaa siis. Mä sanoin tämän ja moni muukin on siis, että Biden on tosiaan keisari ilman vaatteita. Mutta kukaan ei uskalla sitä sanoa. Sanotaan vaan, että keisari on vähän vanha ja ei ehkä näe ja ymmärrä enää kaikkia ja vähän heikko ja näin poispäin. Mutta ei nähdä sitä, että keisarilla ei ole niitä vaatteita, koska ei haluta nähdä, ei haluta myöntää sitä. Niin se vaan on. Kyllä keisarille pitää saada vaatteet, Yhdysvalloilla pitää olla rooli, ei maailman
sodan johtamisessa, vaan rauhan johtamisessa. Ja me ollaan nähty, että Bidenin hallinto esimerkiksi ei pysty mitään rauhan asioita edes ajamaan. Tarvitaan uusi hallinto, ja toivottavasti se republikaanihallinto on, joka sitten ryhtyy palauttamaan tätä Amerikan asemaa, ei sodan johtajana, ei sodan lietsojana, vaan rauhan asioiden ajajana. Niin kuin Trumpkin on sanonut, että kun taloudellinen hyvinvointi on tärkeä asia, kun Yhdysvallat voi hyvin ja muutkin rupeaa voimaan hyvin, niin se on paras tae sillä, että ei tule konfliktia ja sotia, ja nämä diktaattorit joutuvat sen ottamaan huomioon. Kyllä diktaattoreistakin on sitten parempi, että kansa on tyytyväisiä ja hekin saavat siellä luksuksessa elää, ja sillä tavalla se takaa heillekin niin kuin rauhan. Kyllä Kiinassakin, jos se talous rupeaa oikeasti sakkaamaan, niin voi tulla sellaisia juttuja, ettei se kommunistisen puolueen johtokaan enää sitä hallitse. Mutta Kiinassa harjoitellaan nyt ihmisten täydellistä kontrollia ja pisteyttämistä ja muuta. Ja se voi hyvinkin levitä ympäri maailmaa, jos Kiina saa valtaa. Eli tämmöisiä asioita. Eipä näitä meidän ylet ja pää uutiskanavat ja myös ei MTVkään. Siitäkin on tullut tällainen, no se on varmaan niistä omistussuhteista, ei se muodosta. Puupolo on siellä joku ainut, joka vähän jotain poikkeusia esittää, mutta hänkin esittää ne varsinaiset asiat siellä YouTubessa, jossa hän ei enää uskalla mainoksiakaan tai laittaa sinne, koska se sensuuri on niin kova, niin hän on sitten ottanut näitä mainostajia erikseen, jotka sitten hän työtänsä siellä tukee. Onhan se oikein, että kun tekee työtä paljon, niin saa myöskin jonkun verran kulujansa korvattua. Mutta joka tapauksessa niin tämmöinen tämä meidän ja lehdistö siihen pielle, niin voi hyvänen aika, kun meitä vedetään höplästä. Ajatelkaa, onko se kivaa? Onko se oikein, että me olemme tämmöisessä uutispimennossa todellisista jutuista ja siitä kähminnästä, ja me olemme tavallaan osa tätä harhautussuunnitelmaa, jota nämä rikkaat vaikutusvaltaiset pyörittää meidän selkämme takana. Ei siinä ole mistään salaliittoteorioista, koska jokainen meistä ymmärtää, jos sitäkin yhtäkkiä rikastut ja olisit osa jotain poliittista tai uskonnollista tai muuta järjestelmää ja sä hyötyisit siitä, niin kyllä sä omaa etuasi häikäilemättömästi ajasit. Ja niin se kaikkialla on. On se uskonto, on se politiikka, on se sotilashomma, mikä tahansa. Ja aina se eliitti ajaa omaa etuaan. Ei se tavallisesta kansasta ja tavallisista ihmisistä oikeastaan välitä. Silloin kun sulla on kaikkea, mitä sinä haluat ja valtaa, niin sä haluat pitää siitä kiinni, etkä sä halua sitä jakaa, etkä sä halua, että toiset sitten ikään kuin, et sä välitä niiden toisten kärsimyksestä. Niin se vaan on. Sä vieraannut siitä. Kaikkea hyvää teille. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava ja pohditaan näitä asioita, kommentoikaa, peukuttaakin saa. Mutta miettikää oikein tosissaan, että siellä on niin oikealla, vasemmalla, joka suunnassa, kaikkialla on kähmintää. Aina kun on eliitti, niin tapahtuu jonkinlaista kähmintää. Kysymys on siitä, että on olemassa sellaista eliittiä, joka on jollain lailla rehellinen. Edes vähän sen. Ja semmoisia ihmisiä, että ainakin korjatkaas mä väärässä, mutta näistä kaikki ne puutteineen. Jussi Allahan nyt näistä meidän presidenttiehdokkaista, toki Olli Rehnissäkin omia hyviä puolia, mutta näistä mahdollisista, joka voisi toiselle kierrokselle mennä, niin Jussi on kuitenkin rehellisesti sitä, mitä hän on. Hän ei niin kuin peitä niitä, eikä siellä ole mitään salaista agendaa. Ja tämä on mun mielestä tärkeä. Jos Jussi kuuluu eliittiin, niin hän kuitenkin toimii siellä itsenäisesti ja rehellisesti. Ja Jussi varmasti paljastaisi monia sellaisia väärinkäytöksiä ja systeemiä, mitä nyt tällä hetkelläkin on.
koska presidenttihän tekee monia nimityksiä toki hallituksen esitysten pohjalta, mutta kuitenkin presidentillä on mahdollisuutta vaikuttaa tähän eliittiin myöskin, koska hän on itse osa sitä eliittiä. Ja ajatelkaapa, se on meidän näitä tuomareita ja muitakin ruvettaisiin nimittämään vähän, nyt siellä on aika lailla mitä ääriliberaaleja, mutta ruvettaisiin tasapuolisesti ylipäänsä yhteiskuntaa kehittämään, otettaisiin myös konservatiivit näkemykset huomioon, niin se olisi aika mullistavaa nykyiseen käytäntöön nähden. Ja samoin olisi tuo virkamies, korkeat virkamiehet ja koko virkamieskoneisto, joka on nyt pääasiassa vihervasemmistolaista, niin että se saisi uudistettua niin, että se virkamieskunta, niin siis puhun näistä korkeimmista virkamiehistä erityisesti, että he tukisivat tätä esimerkiksi tämän nykyisen hallituksen toimintaa. Ja me kaikki, me olemme ansaittu tulla kuulluksi, ja meillä on, me hetkessä ei asioita saada kuntoon, mutta se uudistustyö pitäisi aloittaa. Ja sitä on tämä hallitus nyt aloittanut toki varovaisesti, se on kompromissia. Siellä on joutunut perussuomalaiset nielemään asioita, joita he välttämättä olisi halunneet siihen hallitusohjelmaan, mutta niin kaikki. Semmoisia ne hallitusohjelmat on. Ainut tapa saada tahtonsa läpi on saada niin suuri kannatus, että sillä perusteella sitten voi saada hallitusohjelmankin vähän radikaalimpiakin asioita. Mutta mennään eteenpäin. Onneksi tässä kohtaa on presidentin vaalit ja katsotaan nyt jo, tulisiko jotakin yllätystä, tulisiko jotain muutosta tähän kulttuurivallankumouksellista kulttuurimarksinaalisuutta, marksilaisten ylivaltaa. En mä ainakaan näe mitään muuta kuin, että Jussi Allanoho, siis todellakin minä en näe Jussiakaan minä täydellisenä ihmisenä, hän on ihan semmoinen ihminen puutteinen, hyvin kuvaa Jussi minusta tavallista suomalaista kansalaista. Hänellä on niitä samoja vahvuuksia ja heikkouksia kuin tavallisella, mutta hän ei ole vilpillinen samassa merkityksessä kuin tämä eliitti on. Ja hän varmasti ajaisi myöskin sellaisia ei-kulttuurimarksilaisia asioita. Tämmöisessä maailmassa nyt edetään. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan. Hei hei!